No niin, Sebastian Mansturin ja Solmu, tuli tosi kova saavutus, kun pääsitte kuukauden joukkueeseen Veikkausliigassa. Miten sen itse yllätti? Sano se, kun sä ekana. No ei se... Mä sytin jostain mä luin, että oli joukkueessa, mä nyt tiedän. Pelit on mennyt hyvin itselle ja joukkueella ja kerätty aika hyvin pinnoja tossa viime kuun aikana. Et en mä nyt tiedä. Niin. Ei se nyt hirveästi mitään merkitse. Pääasia, että ollaan pelattu noin hyvin, kun ollaan pelattu. No tuolla katsomus, kun eskuttiin pelin aikana, että jossain oli niin Sebastian sanonut, että en ole ihan kunnossa vielä. Että, ja nyt odotetaan, että mitä sitten kun äijä on kunnossa, niin minkälainen kone sit sä olet? No nyt alkaa olla kunnossa. Ehkä mä sanoin silloin kuukausi sitten, kun tuli. Että, ei kyllä tossa nyt saanut pelejä alla aika paljon ja niin, kai mä ihan ok kunnossa. Näitä Solmuun. Olitko sä itse odottanut tämmöistä? Se on kuitenkin noin isosta ryhmästä, kun valitaan sinne, niin se on kova juttu. No, mä en ole ikinä ennen ollut niin. Jutteli ainakin ekan kerran ihan siistiä. Mä itse en ollut sitä nähnyt ja sitten niin kuin mun kaverit lähettivät mun viestejä siitä, onnitteluviestejä. Kyllä mä olin niin kuin yllättynyt ja kyllä mä veikkaan noin kaksi maalia, mutta sinne vei. Et sitä ennen välttämättä siinä ollut. Kyllä valinta on tehty ennen sitä, mä uskoisin. Okay, no. Toivottavasti on. Toivottavasti pelkien maalien takia. No. Kyllä muutenkin mennyt ihan hyvin ja tullut voittoon. Niin. No kumpi he voi päästä tuohon Veikkauksen kuukauden pelaajaksi vai Interin avauskokoonpanoon? Olevat aika vaikeita, eikö? Kyllä tuohon kuukauden joukkueeseen on varmaan vaikeampaa. No mitä sanot sen verran, kun sun peliä niin nyt sä tullut pelaamaan kuitenkin laitapuolustajaa ja vähän siellä sun täällä tuolla keskikentällä ja vähän ylhäälläkin. Niin mikä sulla on sen sun ykköspaikka, mitä sä haluat pelata? Kyllä mä laidas mieluiten pelaan, mutta se on hyvä juttu, että pystyy pelaamaan monella paikalla. Niin silloin kun tarvitaan, niin, mutta kyllä mä niinku, koen, että ehkä oikealla on mun ykköspaikka. Ja mun nyt käydään sen verran läpi, että sanoit, mitä sä oot Sebu tullut joukkueeseen, niin mikä sun mielestä on Sebastian, niin mitä se on tuonut joukkueeseen? Siis tosi paljon liikettä ja niin kuin tosi hyvin syötte. Se näkee ehkä välillä liiankin hyvin. Me ei olla aina välillä mukaan, me ei olla niin fiksuja kuin Sebu. Välillä se näkee jotain, mitä mä en näe, ja sitten mä juoksen ihan väärään suuntaan. Mutta niin kuin tosi hyvin syötte ja näkee tosi paljon kenttää. Pakko olla kiitollinen, että saanut hyvin passeja. No entä Sebastian, mitä sä oot kuitenkin nyt joukkue sun paljon niin jopa vieraita pelaajia sulle? Et varmaan tuntunut Solmuukaan ennestään, että tuskin oli paljon nähnyt pelaavankaan. Niin miten sä oot niin tutustunut Solmuun pelikentällä? Minkälainen pelaaja sun mielestä Solmu on? No kyllä me muutaman kerran pelattiin vastakkain ja kyllähän ne on vaan vahvistunut ne, mitä mä muistin Solmusta. Tosi nopea pelaaja. Helppo löytää linjan takaa kyllä syötölle. Sinne kun laittaa palloa, niin yleensä kyllä Solmu on siellä ensimmäisenä. Kyllä se, mikä jää mieleen silloin, kun pelasi Solmu vastaan, niin kyllä se on paikka. No niin, nyt pojat, niin on sellainen tilanne, että on kauden tärkein, jokainen peli on nyt kauden tärkein peli. Miten te itse, kun olette erityisesti, sä tulet bussin kanssa Helsingin väliä, miten muuten keskittyy itse, teette omia juttuja, mitä teette? No niin, aika. Ainakin itse koittaa ottaa ne pelit ihan normipeleinä, että turha tuossa mitään paineita ottaa noista peleistä. Et tietenkin itse ollut mukana tuossa taistelmassa mestaruudesta aikaisemmin ja mitaleista, ettei se itselle mikään uusi tilanne. Mun mielestä se on vaan hieno tilanne, että saa olla tuossa mukana ja jokaisessa pelissä oikeasti niin panosta. Et turha sitä tehdä liian iso numero siitä. Mun mielestä se on tyhmä ajatella, että nämä pelit pitää voittaa. Mun mielestä pitää voittaa joka ikinen peli muutenkin. Ei se poikkea normaalista millään tavalla. Mitä Solmulla, onko mitään rituaaleja ennen peliä? Ei. Musiikkia ottaa mahdollisimman rennosti. Yrittää olla ajattelematta sitä peliä mahdollisimman vähän. Kyllä yritetään niinku keskittyä siihen, mutta silleen, ettei nyt ota liikaa stressiä. Mun mielestä se on aika tärkeää nyt varsinkin tässä vaiheessa, ettei nyt ruveta liikaa stressaa ja tehdä ihan normaali juttu. Kyllä vähän paremmin keskittymisen, mutta ei tässä mitään taikatemppuja enää ehdi tekee. Tässä on 4 peliä. Kaikki lähdetään voittaa, niin kuin ollaan lähdetty 29 aikaisempaakin. Asia ymmärretty. Kiitos, pojat, teille. Kiitos.